Moi kaikille, täällä Salla, ja Sarhavauvan haaste jatkuu, ja tää on nyt 87. jakso, ja tässä heti alkuun saa ikääntymisiä, niin pitää vähän tuota synttäreitä tai niinku ikäännytään vaan pikkuiset tuosta taaperoiksi, nyt heti alkuun saa. Okei, okay. Tää ei oo kakku, okei. Okay. Okei. Eikä... Elikkä... Leivotaan täytekakku. Joo. Niin. No niin. Ja laita siihen synttärikynttilät noin. Ja sitten niin. Noin. Hyvä. Sitten nämä saa nyt ikään taaperoksi. Tästä. No niin. Okei, nää tuli koulusta. Eikä katsotaanpas nyt kymppi, joo, te voisitte eka mennä vähän nukkumaan, koska olette vähän väsyksissä, eli menkää taas nukkuun. Tai jokainen hetkeksi. Ja sitten, no niin. Mikä sinä kestääpi? Teillä on kyllä vähän nälkää. Sulla on ainakin kova nälkä. Noniin. Noniin. Ja lisät sitten siihen synttärikynttilät, että ei kukaan syö sitä sillä aikaa. Ja Zuniesta tulee... Okei. Tulee hankala ripustautuja. Hankala taapero. Kuin. Lisään ne kynttilät siihen nyt. Noin. Hyvä. Ja sitten Rebekka. Niin, Rebekka. Shermi, I bond. Noin, hyvä. Mahtavaa. Ja hänestä tulee sitten... Okei. Hankalat taaperot. Okei. Tulee sitten hankalia heistä. Bro, hooray. Ota annos. Ja sä otat kans sieltä annoksen. Joo. No sen te tänne kokkaat Sä et nyt mene juttelemaan, vaan sä kokkaat tänne sapuskaa tuonne. Taaperot saa sieltä ottaa sitten. Niin. Näillä on ihan... Jes, voisi tuolla mennä
nopeasti käydä suihkussa. Hopi hopi. Kuinka teillä on nämä vastuullisuusjuttu? Ennen kuin teitä ikäännytään mihinkään suuntaan. Jos olet vastuullinen, tai vastuullisuus on vastuullisuusalueella. Sulla on jo... jeps, jeps. Mahtavaa, mahtavaa. Joo. Mutta jos täällä on, sä oot väsyksissä, eli mene nukkumaan. Ja sua on kaas tota... Oot vähän liikainen, mutta tuuppas tänne nyt tota... Tuokkaa pinoa. Joo. Sä et nyt mene sinne vaan tota... Tuppas tänne vaikka pelaamaan vaikka... Hetkeksi pelaamaan. Se tuut vessaan. Ja joo, ja sitten sinä. Ja voisi tulla sitten käymään suikussa. Jeps. Matva, matva. Joo. Hienoa. Ja sitten tota... Sä vois tota... Vähän siivolla. Niin ei sitten kattoo jotain. Vähän vaikka... Bilehän eskentää omaa. Mä pelataan. Joo, joo. No niin. Ette kai nyt te sieltä ota nykkaista kakkua. Jos... No joo. Voi olla niin kuin. Ja sitten laitettu niitä... Ollenkaan niitä... Niin kuin. Ito. Noniin, kakka kakka. Nukut sijäs, voisit tulla kans tota nukkumaan. Tuota, et jää lumikamua, okei. Okay. Ihan miten vain. No niin, no niin. No niin. Ei, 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 ei. Onko se sieltä sisälle jo? No niin, hopi, hopi. Hyvä. Missä synttärikyttilät? Nainen. Ja sä oot saman tien... Ja sä oot tukalaa tota... toiminnot... Mut sun peliä.
sulfa. Joo. Sulla on vessahätä. Käväsin siis vessassa. Siinä ja sitten joo. Se vasta jo puhaltaa kynttilän siitä sammuksiin. Niin. Sen ikääntyy ja... Ja sitten muuttavaa pois sitten. Pim. Ja hänestä sitten tulee, okei, kömpelö. Ja tuolta otetaan vaikka tuo urheilija. Noin. Ja sitten on... On semmoinen vessaan eka. Ja... Ja. No, nyt sä puhallat ne kynttilät siitä sammuksiin. No, hyvä. Ja lisät synttärikynttilät siihen. Hänestä tuli luova. Okei. Okay. Vaan tuolta noin. Ja sitten viimeinen. Viimeisin. B. Mä puhalla sammuksiin. Noin. Ja laita siihen synttärikynttilät. Ja hänestä tuli, okei, Saaris Valtameren lapsi. Otetaan täältä vaikka tuo ja noin. Yes. Ja nyt sitten saa Ne saa sitten muuttaa pi. Pois kotoa. Tuota. Peni voisi ottaa valo itsestään. Kuvia. No. Ota selviä. Ja sitten Sira voisi ottaa kans selviä. Ja sitten sen takans valokuvia itsestään. No niin. Hän nyt, joo, Hän on erittäin iloinen näpi. Noin, hyvä. Sitten seuraava. Se on vähän akne iholla. Kasvussa. Mutta. Hain. Siitä. Noin. Ja sitten vielä viimeisin täältä. Vartaan asentoopi. Noin. Yes. Noin. Jep. Matva. Sitten ne voi sitten muuttaa pois, kun saadaan nämä kuvat tänne. Hän on sitten niin kuin on nyt 5-5. Eli hän on sitten 5-6. 5-6. Mikä se oli? Sen Groovilla
sen Grovilla, eli 56. 56. 56. Sen Grovilla. Grovilla. Noin. Sitten on 7 Penny Grovilla. 57 Penny Grovilla. Ja sitten 58 Ansira Grovilla. 58 Sira Grovilla. Noin. He muuttaa sitten niinku pois täältä taloudesta. Eroa taloudesta ja muuta. Jeps, jeps. No niin, elikkä Sira Grovilla ja Penny Grovilla myös. Noin. Jeps, jeps. No niin, tervetuloa takaisin. Ne muttini ja kolmoset muuttivat. Jaa. Otetaan. Niin. Opetetaan Junie putalle. Sitten opetetaan Rebecca kans putalle. No niin. No niin. Okei. Okay. Täällä on sakralississa, niin tuu ottaa tätä sapuskaa. Pim. Tuosta. Jaa. Voitais varmaan ehkä saada, yrittäis saada vielä yksi kerran vielä paksuksi. Hänet Ei opeta Rebecca nyt tai potalle. Ai ja. No niin. No niin. Ja voisi tulla tuohon nukkumaan. Nukkumaan hetkeksi. No niin, okei. Luuttua. Onko tää nyt ketään? Isä ehdokasta Kuinka sulla on tuo ikääntyminen nyt? Ehkä voitais saada vielä, jos keritään vielä. Vielä tää ketään. Isä ehdokasta. Joo, ei. Ei.
Ei. Ei. No. Ole ketään. Ei näköjäänsäkään. Isä ehdokasta. Okei. Joo, joo. Mitäs täällä on? Ne osat nälissäs. Tuut ottaan annoksen sitten. Joo. Ja mitäs täällä on? No ei. Ei, ei. Mutta tehdään niin, että lopetellaan tätä videota tähän ja seuraavassa videossa sitten. Niin. Mahdollisestikin miniestä tulee vanhuksia selviää sitä, kumpiko noista kaksosista jatkaa sitten. Joo. Elikkä tää on tässä tämä video ja kommentoikaa ja kuttakaa mitipiritte ja se on seuraava kertaan. Se on Salla ja moi moi. Kiitos kun katsoitte. Moikka moi!